Moi! Tänään me maistellaan pakastepizzoja. Eli tänään teemana tosissaan pakastepizzat ja kriteerit tällä kertaa on täytteenä pelkästään pepperoni, salami, meatwursti, yms, mausteisia makkaroita, eikä mitään lisätäytteitä, juustoa, tomaattikastiketta ja luontaisesti myöskin vehnä tai muuta viljapohjaa. Ja muuten aika tutulla sapluunalla edetään, että en tunne enkä tiedä mitä maistellaan ja sitten vertaillaan ja arvaillaan ja niin edespäin. Tämänkertainen vertailu aloitetaan yhdellä vertailun halvimmalla pizzalla, joka toivottavasti kalibroi Oscarin makunystyrät tästä seuraavien pizzojen ajaksi. Ei tästä juuri muuta voi sanoa kuin, että tämän geneerisemmäksi pizza ei varmaankaan tule. Sitten. Noin. Ole hyvä. Sitten kiitos. Siitä lähtee sun pizzan vertailu saatana. Hyvin tämmönen kriteeriä täyttävä. Täällä on aika tämmöistä grovia sipulihaketta kylläkin seassa, mutta menkään nyt tän kerran läpi. Maistuu likimain pelkälle pohjalle, tommoselle hötöpohjalle. Tomaattikastika aika pistävä. Ei tullut hirveästi juustoa tohon ja myöskin tuo itse pepperonimakkara kyllä hukkuu aika lailla tonne jotenkin taustalle. Nyt tolleen kun nakersin, niin tuli vähän enemmän juustoakin. Alkaa maistuu kaikki elementit tässä. Ai vittu. Napalmi-efekti. Hyvä, että tälleen vammautui heti ensimmäisenä. Vähän joutuu kyllä kakeltelemaan ja nieleskelemaan tuota pohjaa. On se niin kuin vähän liian läsnä. Mä oon tälle 2/5. Liian niin kuin taikinavetona ja jää kyllä itse asia. Eli noita pepperonimakuja täytteet ylipäätään. Tietysti tomaattikastikin pistävänä maistui siellä, mutta sekään ei hirveästi plussaa. 2/5. Otetaan seuraava. Seuraavana vertailuun isketään eräänlainen salamipizzojen standardi, tuo pakastepizzojen roiskeläppä, joka on myös suolapitoisuudellaan vertailun pizzojen kärkipäässä. Okei, sitten näyte numero 2. Tässä on selkeästi tämmöistä vähän meetwurstimaisempaa kautta salamiläbyskää. Paljon herkullisemman näköinen juusto ja tomaatti, hienoa tämmöisen pitsinä, ja tässä näyttäisi olevan myöskin jokin oregano viheriä tuossa pinnassa. Pohjakin on selkeästi vähän ohkaisempaa mallia, mutta maistellaan. Joo, tää on itse asiassa varsin herkullinen. Tää pohja täyte ja sitten täytteen täyte on niinku hyvässä balanssissa. Tää pohja aika rapee ja tää antaa myöskin toi oregano kyllä, tai oletettava oregano. Antaa kyllä kivaa semmosen niinku leikkauksen siihen makumaailmaa, ettei ihan niin hullu rasvainen. Tomaattikastikkeessa on myöskin paljon enemmän sanottavaa, paljon täydeläisempi, tomaattisempi, vähän paahteinen jopa. Tää on kyllä niinku pakastepizzaksi lähestulkoon erinomainen. Oikein hyvä esitys, 4/5 annan tälle. Pienellä kierrepallolla laitamme vertailuun edellisestä pizzasta laktoosittoman ja gluteenittoman version, jossa näin katsojaa saattaa jännittää Oscarin arviossa se, onko se myös mauton. Okei, ja sitten näyte numero 3. Yllättävän identtinen ton kakkosen kanssa. Liekkö sama tehdas, mutta eri kalsarit. Vaikka ulkoisesti näyttikin hyvin samanlaiselta, niin maku on yllättävän erilainen. Ainoana plussana voisi melkein sanoa oli toi rapea juusto. Se maistui todella herkulliselta. Muuten tomaattikastike oli vetinen ja sitten pohjan maku myöskin jotenkin dominoi tässäkin. Tulee semmoista niinku rapeaa hötöä vaan, mikä peittää alleen kaiken. Me toi itse makkara tuossa päällä, niin on vähän silleen vienosti mukana, että ei tuu semmoista niinku ehkä haluttua efektiä loppupeleissä. Totta kai se tuo hirveästi rasvaisuutta. Mä annan täällä itse asiassa 2/5. Oscarin asettamia sääntöjä rikotaan tämän pizzan osalta, sillä peruselementtien ja salamin lisäksi siinä on myös pestoa ja kirsikkatomaatteja. Niiden myötä tämä pizza on myös vertailun rasvaisimpia. Pizza numero 4. Tää on jotenkin nyt päässyt meidän erittäin tarkasta ja tiukasta kriteeriä tämmöstä seulasta läpi. Täällä on selkeitä lisätäytteitä, täällä on pestoa sekä täällä on kirsikkatomaatteja. Mä en tiedä miten tää on päässyt tapahtuu, mutta kun se nyt tässä on, niin arvostellaan se silti. Tää on ihan superherkullinen. Tää on tosi hyvän makuinen pakastepizza. Kirsikkatomaatti ja toi pesto tuo niin
hyvät makuparit tuohon. Tosi hyvä pepperoni makkaran maku tähän näin. Tää on ehdottomasti 5/5 pakastepizzana, mutta tää on nyt, tää menee vähän huuti tästä meidän niinku ideasta, että mä en tiedä onko tää niinku vähän niinku diskattu. Tää on niin sanottu dopingia käyttänyt tää pizza. Mä ehkä hyljään tän nyt tavallaan tästä. Mä en pysty antaa sille 5/5 niinku näissä näiden muiden seassa. Mutta ehdottomasti pitäkää mielessä, jos kaipaatte niinku herkullista pakastepizzaa. Erittäin jees. Hiukan raskaampaan päätyyn lähdettäessä puhutaan jo yli puolen kilon pizzoista ja niistä esimerkkinä tämä Dr. Oetkerin rustikasarjan pepperoni-pizza. Sitten läpyskä numero 5 on tässä. Se on erittäin paksu. Tämä on, vähän tulee tämmönen kikakohenkinen pannupizza mieleen. Olisiko mahdollisesti jopa Grandiosa tämä Big One. Jännittävä yhdistelmä tämmöistä klassista pepperonimakkaraa sekä sitten tämmöisiä ihan pienen pieniä tämmöisiä niin kuin snacki-pepperonisiivuja. Ja juusto on näyttää olevan tämmöinen kellertävämpi, mahdollisesti cheddar sekä sitten tämmöinen vaaleampi, mahdollisesti mozzarella. Mutta sen pidemmittä lähdetään sitten testailemaan. Okei, eli tosissaan todella tuhtia tavaraa. Mä olin pikkasen skeptinen, kun mä näin tää, että ei noin paksu pohja, että varmasti maistuu pelkälle rapeelle pullalle. Mutta itse asiassa toisin kävi. Tää on just tämmönen niinku, just niin amerikkalainen kuin amerikkalainen voi olla, että ihan fully loaded. Sikana juuston maku, tosi paljon pikanttia pepperonin maku, oikein semmoinen niinku mausten, lähes tulinen. Tietysti no jos henkilökohtaisuuksiin mennään, niin en ole ton pannusta, eli ehkä suuri ystävä, mutta tässä nyt henkilökohtaisuudet ei varsinaisesti kiinnosta hevon paskaa, jotenka mä annan tälle 4/5. Tää on todella niinku semmonen mässy, herkullinen, jos kaipaa semmoista oikein niinku rasvasta, kunnon lotinaa, niin tää on kyllä weapon of choice niin sanotusti. 4/5. Seuraavaksi vertailuun istuu pizza, jonka löysimme Lidlin pakastealtaasta ja joka on ketjun valikoimista ainoa vertailun kriteereihin sopiva. Tätä Alfredo-pizzaa myydään 3 pizzan pakkauksessa. Ja numero 6. Ollaan selkeästi löydetty tämmönen niin kuin pepperoni kautta salamipizzojen geneerisyys. Tää on nyt 3. lähes identtinen pizza. Mutta eipä siinä. Mennään eteenpäin, niin kuin Juti sanoo. Ekana suuhun hyppää todella hyvä makunen juusto. Ennen kaikkea tämä juusto on niin kuin todella herkullista tässä pizzassa. Muuten kun sä maiskuttelet sitä, niin sieltä tulee niitä muitakin. Pikkasen on pistävä toi tomaattisoosin maku. Sitten toi itse päätäyte tuossa vähän niin kuin siellä taustalla peilailee. Mut jälkimaku on silleen aavistuksen menee taas semmoiseksi niin kuin rapeiseksi pulla. Hötöä. Se jää niinku sutimaan suuhun ja sitten niinku tuntuu semmoiselta raskaalta syödä. Mä oon tälle 3/5. Toi juusto, ennen kaikkea juusto oli tässä näin se niinku key factor. Kaupan omista merkeistä kun puhutaan, on myös hyvä huomata Rainbow. Vaikkakaan pizza ei sovi lisämausteidensa vuoksi vertailun kriteereihin, katsotaan miten se vaikuttaa Oscarin arvioon. Sitten numero 7. On kauhistuksen kanahäkki, ainakin visuaalisesti, koska havaitsen siellä 3 paprikasiivuja. Se jos niin kuin haluaa oikeasti tuhota pizzansa, niin suosittelen ehdottomasti käyttämään 3 pakastepaprikasiivuja. Et sitä niljakkaampia täytteitä ei varmaan hirveän monia edes ole. Mutta nyt kun tämä pizza on haukuttu täysin lyttyyn ilman edes maullisia perusteita, niin eikä siirrytä itse asiaan. Alusta loppuu tuommoista paprikan, niin kun, se on rapea ja sitten se on samalla litiläti. Erityisesti tuo vihreä paprika loistaa kyllä niin kun läsnäolollaan. Tuo semmoisen niin kun vihreän semmoinen, niin kun vegetaalisen maun, joka niin kun peittää kaiken sun suussa. Niin kun tiedät, että sä syöt niin kun pepperonipizzaa, jonka sitten kaikki dominoi silleen toi paprikan maun. Mä jotenkin arvasin, mihin tää menee, mutta annetaan nyt 1/5 siitä, kun siinä on kumminkin se pepperoni pizza pohja, että sano ei paprikalla. Yksi pakastepizzojen pioneereista, Grandiosa, tuotemerkki on suomalaisille hyvin tuttu, joten luonnollisesti vertailumme sisältää myös sellaisen.
Okei, sitten numero 8. Jokas meillä on täällä. Noin. Nyt on juustoa. Nyt on niinku tarpeeksi juustoa. Herranjestas. Todella raffin näköinen. Tää siis näyttää semmoselta niinku kotona tehdyt pizzalta, mikä niinku vuorataan juustolla. Et se ei ole enää niinku pizza, vaan se on enemmänkin piiras. Eikä et siinä, juusto on helvetin hyvää. Todella tiukka tää pohja. Tää ei niinku anna paljon periksi. Tää maistuu siltä, mitä se näyttää. Tästä tulee hyvin vahva semmonen joku flashback jonnekin lapsuuteen. Toi maistuu semmoselta niinku Edam juustokitti pinnalta. Kun se pizza ei oo semmonen niinku ilmavasti laitettu siihen pintaan, vaan niinku läiskitty semmos ihan hirveeks hunnuks, niin se myös maistuu semmoselta niinku rasvahunnulta. Tosi mausteisia noi makkarat tosin kyllä, että noi niinku pikkasen jeesaa toi tiukka pikantti tossa, mutta tuota pikkasen yksioikoinen kyllä tää makumaailma ton niinku juuston takia. Et juusto on hyvää, mutta vähän niinku rajansa kaikella, että liikaa aina liikaa, mutta tarpeeksi on liian vähän, mitä se nyt haluaa nähdä. Mutta any case, 2/5. Ja jälleen yksi pieni huijaus vertailun sääntöihin, eli Grandiosan tupla salamipizza, jossa mausteena on myös kaikkien rakastamaa ananasta. Sitten siirrymme näytön numero 9. Tää itse asiassa ulkomuodosti näyttää jotenkin tosi paljon semmoiselta ei-pakastepizzalta. Tää niin näyttää siltä semmoiset niinku roiskeläpän isommalta veljeltä niin sanotusti. Siellä on täällä on jotain nyt tämmöstä. Onko se ananas? Voi ei. Täällä on myöskin toi kahden, tää on niinku niin sanottu double pepperoni varmaan, koska täällä on näitä pieniä ja sitten on näitä normaalikokoisia. Tosi jotenkin ristiriitainen fiilis tästä pizzasta. Tuo pohja on jotenkin vähän hämmentävän makuinen. Se jotenkin antaisi viittaa, että siinä olisi niin jotain täysjyvää tai jotain. Että se maistuu jotenkin semmoiselta maalaismaisemalta. Ehkä tää on niinku, onks tää nyt joku semmonen joku rustika tai whatever. Mut sitten myöskin noi täytteet on jotenkin tosi irralliset. Että nää ei luo niinku minkäännäköistä kokonaisuutta. Ja tulee semmosia tosi vahvan niinku pistämänsuolaisia pepperonimakkaran makuja. Sitten on toi pohja ihan omanaan. Sitten no se ananas näköjään nyt jää tässä tapauksessa niin kuin yhteen tämmöiseen pikkupirpanaan, että niitä ei niin kuin ihan hirveästi hölvätty, mikä tavallaan on ihan positiivinenkin asia jonkun mielestä. Tämä ei niin kuin ole kokonaisuus, tämä on jotenkin ihan tosi härö. Mä annan tälle 1/5. Pirkkamerkillä ei odottaisi pakastepizzaa näkyvän, mutta sielläpä pakastealtaassa sellainen vaan oli. Vaikka Oskari huomasikin äskeisessä pizzassa pientä lisämaustetta, niin tästä ei liene epäselvyyksiä olevan. Siitä huolimatta, ainakin meitä kiinnostaa kuulla miehen arvio. Ja sitten numero 10 on hyvinkin tämmönen mausteisen näköinen. Täällä on myöskin, tää on tavallaan diskattu myöskin, koska täällä on punasipulia ja sitten täällä on ihan punaisia mausteisia paprikalajikkeita, pippurilajikkeita, mitä nyt ikinä onkaan. Pohja on selkeästi tämmönen vähän trendikäämpi. Täällä on täällä tämmönen hyvin ilmava. Tämä on sinänsä sääli, että nämä, tavallaan nämä diskatut on niin kuin selkeästi niin kuin parhaimmasta päästä. Tämäkin on tosi herkullinen. Tässä niin kuin perustat paljon niin kuin Pohjanmaalle, mikä on todella ehkä niin kuin kieroangle lähestyy pakastepizzoon. Tämä oikeastaan pohja maistuu niin kuin omassa genressään tosi hyvälle. Ja samoin nämä niin kuin täytteet on niin kuin tosi balanssissa. Tosi hyvä tuo chilimaku, sitten tuo sipuli tuo pikkasen sitä niinku kääntöä siihen makuun, makkara ok. Hitto, tääkin on niinku, sanotaan, että 5/5 tääkin pizza, mutta diskattu on, kun on kerta doopattu. Mutta todella, todella positiivinen yllätys tää pohja. Erittäin positiivinen yllätys. Seuraavaksi Oskarin tuomiota odottaa Dr. Oetkerin La Mia-sarjan salamipizza, joka on yksi vertailun kevyimpiä hiilihydraattien määrällä mitattuna, mutta myös yksi suolaisimmista. Sitten loppusuora häämättää numero 11. Myöskin tää täyttää nämä visuaaliset geneerisyyden piirteet, eli makkaraa ja juustoa ja pikkasen oreganoa päällä. Pohja vaikuttaa aika hyvältä tälleen niin kuin näppituntumaan. Katsotaan maku. Ai ihanaa. Ensinnäkin 5/5. Tää on
täydellinen pepperoni pakastepizza. Kaikki, toi pohja on myöskin ihan niin kuin, tosi selkeä pesäerotekijä. Hyvän makunen, tarpeeksi juustoa, hyvä pikantti toi makkara ja myöskin sit toi niin kuin, tomaattikastike on tommonen tumman puhuva, ei yhtään kitkerä, tosi täyteläinen, herkullinen. Pieni semmonen niin kuin, yrtisyys siellä oregano-messissä. Tää on niinku tää on pakastepizzojen aateli. Todella jees. Ihan niinku selkeä 5/5. No nyt on jenkkiä. Vertailun loppupäässä nimittäin astuu areenalle selkeästi eniten amerikkalaista pannupizzasta vaikutteita saanut Big One. Jossa pohjaa todellakin riittää. Hiukan erikoisesti kyseessä on kuitenkin suuri, mutta myös suhteellisesti keveimpiä vertailun pizzoista. Numero 12. Suuri, aiheuttaa suurta hilpeyttä tämä on tämä pepperoni pizzojen Frankensteinin hirviö. Pepperon Steins Monsters, jotain sinne päin. Tämä on ihan jäätävä. Tämä on tämmöisellä niin kuin, tosi paksulla pannupizza pohjalla. Täällä on niin kuin, salamihaketta, pepperoni makkaraa, juusto, joka on niin kuin, saatu oikein niin kuin, positiivisen kuohkeen näköiseksi. Tässä on tämmösen, muutenkin tämmösen vähän tyynyn päällä. Sitten täällä on niinku yllättävän niinku ripotellun näköisesti on tämmöset niinku vihreätä maastetta. Tää on niinku, tää on ihan hurjan näköinen. Mut eikä siinä maistetaan. Vaikka tää näyttää ihan niinku jäätävältä, niin tää itse asiassa ei oo niin paha miltä se näyttää. Tää maistuu hyvin semmosella niinku, myöskin semmonen niinku kotitekosen pizzan makunen. Voisi lukea, että tuo pohja on kyllä semmoinen aika fluffy. Erityisesti tämä vihreä asia tässä pinnassa, niin tuo on niin kuin tosi kivaa makua tuohon myöskin. Ja tämä näyttää tosi raskaalta tämä pizza, että on niin kuin ihan tukossa noita täytteitä. Mutta on niin kuin yllättävän niin kuin ilmava ja kepeä siihen näin, mitä siinä päällä on. Mä oon tuolla 3/5. Tämä ei pääse kokonaisuutena hirveän korkealle, mutta sanotaan, että tämä on niin kuin positiivinen yllätys sen puolesta, miltä tämä näyttää. Nyt vertailun ainoa pizza, jossa on paketissa mukana oma paistoalustansa. Casa di Mama-sarja edustaa näitä rustiikkisia höpötyksiä, jossa kuluttajalle halutaan antaa vaikutus äidillisestä kosketuksesta, vaikka todellisuus valmistustavasta on ihan toinen. Saapa nähdä, välittyykö mamman talo aina Oskarin arvioon asti. Ja numero 13 rehentelee visuaalisesti selkeästi tuolla pohjallaan. Tää on tämmönen hyvin, hyvin yrttinen ja kuohkea tää reuna täällä. Mutta muuten mennään perusvisuilla, eli makkaroita ja tomaattikastiketta ja juustoja. Tää on tosi hämmentävä tää pohja. Se niinku ihan sieltä pohjasta. Maistuu, se niin kuin pohjan pinta maistuu siltä, että ihan kuin se ei ole sulanut tyyliin pikkusiivu elmukelmu, että se on semmoinen niin kuminen. Sitä tuntuukin tämmöiseltä todella hämmentävä tää pohja. Kokeillaan vielä. Edelleen toi niin kuin pohjan maku vaan niin kuin pyörii. Se on, niin kuin, se on hyvin hallitseva, mutta se on niin kuin yllättävän niin kuin, ei häiritsevä kumminkaan. Mutta se tulee semmoinen niin kuin, vähän semmoinen niin kuin what the fuck -ilmiö, mikä tää niin kuin on. Täytteet niin kuin itsessään, tomaattikastike aika jees, peruskauraa ei pistävä, ei kovin täyteläinenkään. Juusto hyvässä balanssissa, makkara maistuu ok. Pikkasen semmoinen niin kuin, ehkä makeampi, mutta ei semmoinen niin kuin, hirveän pikantti. Mutta tämä pohja jättää kyllä niin paljon kysymyksiä. Täytteiden puolesta 3/5, mutta pohja kyllä ei se niin kuin, loppupeleissä hirveän miellyttävä ole. Tai sillä, että se niinku parantaa sitä tilannetta mitenkään, niin 2/5 lopullinen arvio. Viimeisenä vertailuun kakkosversio viidentenä olleesta Dr. Oetkerin rustikasarjalaisesta, jossa käytetyn makkaran pitäisi olla jokseenkin erityisenlaista. Jälleen kerran, näemme kohta vaikuttaako pääraaka-aineen maine itse makuun ja Oskarin arvioon. Ja sitten numero 14, viimeinen veto. Taas ollaan täällä pannupizza skenessä. Ja pepperoni makkaraa on reilusti ja pohja on paksu ja rapea. Pepperoni makkara erittäin jees, tämmönen hyvin klassinen, pikantti, rasmanen, aavistuksen niinku makea. Pohja on pikkasen hankala tässä. Toi
paksupohjaisuus tökkii jotenkin tässä eri tote. Enemmän kuin muissa, mitä nyt tuli tässä vertailussa, niin pannuversioita. Juusto, tomaatti, ne pikkasen sekoittuu toistensa kanssa, että siitä tulee semmoinen niin juustoinen ja tomaattinen, joka toimii vähän eri lailla. Että se ei hirveästi niin kuin tule sen pepperonimakkaran kanssa silleen kimppaan se makumaailma. Ja sitten se niin kuin pohjakin maistuu vähän silleen omana. 2/5 tälle. Että silleen on hyvä yritys, mutta pikkasen jää kyllä ontuun muutamalla aspektilla, niin ei pysty ihan antaa edes keskivertoista. Noin. Sitten saatiin pakettiin 14 erilaista pakastepizzaa, pepperoni sellaista tai salami, kumpi vaan. Kilpailu oli tiukkaa, mutta se oli rehtiä, koska sen suoritti makudiktaattori eli minä. Elikkä otetaan tuon Jumbo-sarjalaiset 9-1 sekä 13. Mutta se, että minkä takia niinku 13 nousi tähän Jumbosia, oli tämä todella hämmentävä ja kysymyksiä herättävä pohja, mikä oli semmoinen niinku hieman muovinen tai kuminen, joka oli vaan tosi outo. Niin se nyt päätyi tänne jumboilemaan. Sitten toiseksi huonoimmassa oli vaan kokonaisuus tosi vetinen. Et siinä ei oikein ollut silleen päätääkä häntää. Siellä maistui se pohja ja tomaatti ja kitkerä ja tälleen näin. Se vaan oli heikko suoritus. Sitten kaikista huonoin oli myöskin tosi semmoinen sekava, pahvinen, ei oikein niin kuin, mikään ei mätsänyt toistensa kanssa. Ja sieltä löytyi myöskin semmoinen pieni ananasrökäle sieltä reunasta, joka ja siinä käytännössä tämä on diskattu myöskin, että ei me hyväksytä niin kuin ananasta täytteeksi tähän kilpailuun. Mutta tässä nyt tapahtui semmoinen pieni feilu, että kun se oli tämmöinen pieni nökönen, joka vähän herätti kysymyksen, että olisiko se sitten vaan jostain ananaskoneesta tehtaalla lentänyt, koska siitä löytyi tosissaan semmoinen pikkurillin kärjen kokoinen palanen sieltä reunasta, ja sitä ei oikeastaan missään muualla ollut. Mutta tämäkin riittää diskaukseen, kilpailu on ankaraa. Niin, ja sitten voimme siirtyä Toppen osastoon. Ja se, mikä yhdisti ennen kaikkea näitä voittajia, oli se, että ne oli tosi hyvässä balanssissa kaikki maut. Tomaattikastike oli täyteläistä, ei yhtään pistävää. Ja myöskin, että juusto ja makkara ja kaikki täytteet niin komppas toisiaan. Ja toisissaan tämä kolmanneksi päätynyt oli tämä tämmöinen vähän paksumpi pohjainen, vähän niin kuin pannu luontoinen ainakin oletuksellisesti. Et siinä oli tosi toimiva se pohja, että se ei maistunut semmoiselta niin kuin hötöseltä tai liian taikinamaiselta se kokonaisuus. Kakkonen oli semmoinen hyvin klassinen, maut kohillaan, ei mitään niin kuin krumeluureja, ihan sitä niin kuin salamipizzaa, mitä sä kaipaat. Ja sitten oli tosissaan tämä numero 1, joka oli silleen niin kuin aivan uskomattoman niin kuin hieno pakastepizza. Mä en ole eläessäni maistanut mitään niin hyvää niin kuin pakastepizzaa. Oli tosi kova suoritus. Lämmitti sydäntä, että niin kuin jopa pakastepizzana voi saada näinkin herkullisen ratkaisun. Pohja ihan niin kuin vailla vertaa koko vertailussa. Salami oli tosi pikanttia, herkullista ja sitten juusto. Kaikki oli balanssissa. Erittäin jees, erittäin suositeltava. Noin, siinä oli salami kautta pepperoni pizza kattaus tällä kertaa 14 vertailtavaa ja varmasti jäi muutama myöskin kyydistä pois. Me ei ihan kaikkea saatu tähän eikä välttämättä haluttukaan, koska se alkaa olla jo ihan syötävää kerrakseen. Pistäkää toki tuonne kommenttikenttään, mitä jäi maistamatta, mikä olisi ehdottomasti pitänyt olla tässä testissä messissä, että mistä me jäätiin tavallaan paitsi me vertailijat. Ja tosissaan hyvässä uskossa totta kai tulin tänne maistelemaan pepperonipizzaa ja tuotanto tietysti yritti vähän laittaa kapuloita rattaisiin siinä ja tunkea sinne kaikenlaisia hörsöttimien lisättyjä pizzoja, mutta jäivät siitä nalkkiin suorilta. Paitsi lukuun ottamaan tämän pieni ananashötönen, mikä oli tavallaan niin siellä piilossa ja oli niin järkytyksenomainen, että lipesi tonne, mutta myös ansaitsemalleen jumbosijalle, mutta eipä siitä sen enempää sitten. Jatketaan keskustelua tuolla kommakenttä puolella ja laittakaa tosissaan myöskin ehdotuksia, mitä voidaan seuraavaksi maistella. Tämä oli tosi hauska maistelu, siellä saatiin kirvoittava kommentti noihin roiskeläppäläpysköihin, että maistelkaa pakastepizzoi. Ja tämä oli sitten tässä tämä. Kiitos kaikille katsojille ja ensi kertaa. Pitokin.